No niin, Werneri. Viimeistelyreeni on sitten suoritettu. Joo. Ja viikonloppuna sitten. Saksa ensimmäinen EM-kilpailu. Ja mites tämän päivän treenit meni? Treeni meni aika hyvin, ei niinku tullut yhtään pahaa kaatumista ja ihan hyvin meni. Kummonen systeemi sulla oli tänään treenissä? No eka me ettiin 15 minuuttia lämpää ja sitten 20 minuuttia aikaa ja sitten 20+2. Ja mitä haluaisit sanoa sponsoreille? No kiitos tuesta ja kiitos.